No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tää kertaa mä ajattelin pohtia tällaista, että miksi kaikki ihmiset ei välitä ympäristöstä. On niitä ihmisiä, jotka välittää ympäristöstä, ja niitä on niitä ihmisiä, jotka ei välitä ympäristöstä, mutta miksi kaikki ihmiset ei välitä ympäristöstä? Niin mä ajattelin silleen, että se, että sä voit välittää ympäristöstä, niin se vaatii sen, että sä voit, että sä niin kun olet yhteydessä siihen ympäristöön. Jos sä koet sun elämässä, että sä et ole yhteydessä sun ympäristöön, niin miten sä voisit välittää siitä, kun et sä olet yhteydessä siihen. Niin tämä yhteys ihmisen ja sitten esim. Luonnon välillä puuttuu. Ja sä ymmärrät se, että jos sä elät jossain suurkaupungissa, niin ei se ole ihmekkää, että se puuttuu. Tai jos sä elät täysin niin kuin teknologia todellisuudessa ja siellä teknologiamaailmoiden sisällä, niin se on ihmekkää, että sä et ole yhteydessä sun ympäristöön, niin miten sä voisit välittää siitä ympäristöstä, kun et saa siihen yhteydessä. Niin miten me sitten luodaan parempi yhteys meidän ympäristöön, niin on kaikenlaisia varmaan metodeita, mutta kai se lähtee siitä, että me niinku ruvetaan huomioimaan sitä, mitä meidän ympäristössä niinku on. Tää niinku lähtee vähän eri tasolta, kun yleensä ajatellaan silleen, että ihmiset on vaan huonosti informoituita tai ne ei vaan välitä tai ne on vaan typeriä tai jotain, mutta en mä tiedä, onko siinä kysymys siitä. Musta tuntuu, että moderni lifestyle vaan on sellainen, että kun sä oot niin disconnected niin kuin siitä todellisuudesta silleen semmoisella kokemustasolla, niin sit se kannustaa sellaiseen käytökseen, että sä et niin kuin välitä siitä, mitä sun ympärillä, tai siis ympäristöstä, mä meinaan niin kuin luonnonvaroja, resursseja ja kaikkea muut. En väitä, että olisi itsekään tässä asiassa mikä pyhimys, mutta on mun heti aika hyvällä tasolla, että jos miettii, mitä mä oon itse tehnyt ympäristöä eteen, niin mä oon ainakin vegaani ja sit mulla ei ole autoa. Tää on yksi juttu. No, mulla on aika vitu vähän rahaa aina, niin en mä nyt kuluta ihan semmin paljon. Jota asioita mä oon tehnyt tän eteen, mä en matkusta ollenkaan. Tää on aika suuri tekijä. Mut sit joita asioita on kyllä sellaisia, joissa mun pitäisi tehdä vähän parantaa, koska just sen takia, että mulla ei ole hirveästi rahaa, niin yleensä jos mä ostan ne vaatteet, niin mä ostan sieltä halvemmin, niinku sieltä halvasta päästä. Ja sit nää on yleensä tehty jossain ihan kuramais ja kaikkea muut, ja silleen aina hirvittääkö siellä jossain housuus lukee silleen Bangladesh, ja sit on silleen, että no voi vittu. Taas tällaiset sitten, mutta just se, että kun ei oo silleen niinku varaa pistää jotain 100 € silleen kerralla mihinkään, niin sit on sitä mitä on, mut en tiedä, niitäkin tulee ostettua vaan silloin, jos on about tarvis tai pakko. Niin, sille. Ja muuten mä oon aika minimalisti. Kirjoja mä ostan, koska sitä kirjallisuutta, mitä mä luen, niin ei yleensä ole kirjastossa saatavissa. Esim. Tällaista. Ja siis niin kaikenlaista, mitä mä luen, niin mulla on muutenkin sellainen tyyli lukea, että voi olla, että yksi kirja jää vaikka puoleksi vuodeksi, ja sitten jossain vaiheessa mä otan sen uudestaan, ja sitten luen sen. Niin. Toi on semmonen kasv, missä mä en ole niin ympäristöystävällinen. Mut tämmösiä asioita mä ite oon niinku tehnyt ainakin luonnon eteen. Yksi asia, missä mun pitäisi parantaa, niin on se, että mä kaupas, jos mulla on saatavissa. No esim. Tämän mä oon huomannut, että suomalainen pasta, niin kuin semmonen, niin kuin vehnäpasta, niin on ihan paskaa. Se on ihan perseestä. Ja mä en tiedä, mistä tää johtuu, mutta jotenkin kun mä ostan jotain italialaista tuotetta tai jotain muuta, niin sitten jotenkin siinä se niin kuin se tuntuu, että se vaan skulaa niin kuin tuolla elimistössä.
Mutta sitten kun ostaa näitä suomalaisia tuotteet, niin kun mä jonkun verran kuitenkin syön pastaa, kun mä oon huomannut, että se on semmoinen hyvä semmoinen hiilari. Eihän se mitään ravintoaineet ole, mutta siinä on paljon energiaa ja se on hyvä hiilari kuitenkin, niin kuin jaksaa tehdä asioita niin kuin hyvin. Niin sit mä oon huomannut sen, että voi vittu, että kun se niin kuin menee vittu, pakki ihan vittu sekaisin aina näistä suomalaisista tuotteista. Ja mä niin kuin ymmärrän sitä, että miten vittu vaikeaa voi olla tehdä sitä vittu vehnäpastaa silleen niin kuin oikein. Niin on se ilmeisesti aika vaikeaa sitten. Aika vaikeaa sitten, niin tommosia asioita mulla just on, että mä ostan ihan vitusti kaikkia niin kuin hedelmiä esimerkiksi, jotka on roodattu jostain toiselta puolelta maapalloa. On mulla semmosiakin viikkoja välillä, että mä syön vaan niinku pelkkiä vaat kasviksia ja kaikki papuja ja muut, mut ja silleen, ne riisiä ja muut tollaista, mut sit kyllä mä aika vitusti syön hedelmiä ja ne on sit semmonen ympäristörasite ihan vitun salaen, mut toisaalta kun mä huomaan sen, että silloin kun mä vielä syön niitä, kun mä syön paljon hedelmiä, niin silloin mulla on ihan vitulliset räjähtävät energiatasot silleen tehdä asioita ja kaikki vittu skulaa ihan vittu täydellisesti, niin niin, mutta se on semmoinen uhraus, mitä mä en ole oikein tekemässä tässä vaiheessa. Voihan se olla, että tulevaisuudessa meillä ei ole tommosia hedelmiä kaupoissa, mitä siellä nykyään on. Ja muutenkin ton ruoan suhteen mulla on silleen, että mulla on paljon juttuja, mitkä tulee jostain ihan vitu oudoista maista silleen. Mut ne on just semmosia juttuja, että no ton verran mä oon niinku valmis tekee vahinkoa tälle maapallolle, koska muuten mun elimistö ei skulaa tarpeeksi hyvin optimaalisella tasolla, niin sen verran mä oon valmis tekee sitä niinku vahinkoa. Nää on ne jutut. No niin, sit pitää tietysti muistaa se, että jos mä teen YouTube vaikka videoita, niin tähän resursseja. Mä oon aika hyvin mun teknologian säätänyt silleen, että mun teknologia vie hirveän vähän resursseja. Ja sitten nykyään mä oon, tai siis jos mä niinku ostan mun tietokoneet, tai jos mä ostan tai vaihdan tietokoneet, niin mulla on aika perus ollut toi pitkä aikaa nyt toi ThinkPad-sarja, ja ThinkPad ei saa käytettyä. Että jos haluatte luonnonvaroja säästää tässä maailmassa ja teillä ei ole mitkään ihan hirveet taa vaatimukset, niin ostakaa eBaystä käytetty ThinkPad. Ihan vitu hyviä koneet. Jos miettii mitä paskaa te saatte 400 eurolla jostain gigantista, niin verratkaa sitä johonkin 400 euron ThinkPadiin, mitähän sillä saisi. Saisiko sillä X240 tai ei varmaan 250 saa, tai T440 tai ne, no sanotaan, että jos T450 ostatte, niin se on ihan vitu hyvä kone jo, niin ei semmoista pysty edes vertaamaan semmoiseen gigantin 400 euron paskeeseen, että harkitkaa tällaista vaihtoehtoa, säästää luontoa sit sekin. Mut muuten, nää on sellaisia asioita, mitä mä ite on tehnyt. Toi on just toi, että mulla ei ole autoa, no mulla ei ole rahaa. Ja sit mulla on vähän semmonen ongelma tuolla niinku autoilun kanssa, että mä en sen takia ole kans hommannut autoa, koska mulla on tää huomiointikyky vähän sellainen, että kun mä oon tämmönen spacesailija, niin mä oon semmonen tyyppi, että mua ei kannata päästää liikenteeseen niinku sellasi niinku autoliikenteeseen, niin sen takia se on yksi syy. Mut sit toinen syy se, että miksi mulla ei ole auto, sen lisäksi, että mulla ei ole rahaa ja sit mulla on vähän huono huomiokyky, niin on sit se että mä oon ihan vitu hyvässä kondiksessa sen takia, koska mä ajan pyörällä joka paikkaa. Että tää on semmonen vinkki, jonka mä haluan nyt sanoa kaikille, että jos te ei ole pakko omistaa sitä autoa, tai ihan sama, omistakaa se, mut hommatkaa kunnollinen pyörä. Tämän vittu sanon. Hommatkaa ihan vitu hyvä pyörä. Joku silleen niinku, että ei mitään 500 euroa, avaat siihen, tähdätkää sen 800-1000 euroa hintaluokkaa. Saatte vitu hyvän pyörän, sillä vittu skulaa hommat ihan vitu täydellisesti. Ja silleen, ja sitten kun te ajatte silleen joku vuoden, niin huomaatte, että sillä meneminen on periaatteessa ihan yhtä mukavaa kuin auto. Paljon mukavampaa kuin vittu tuulee välillä.
ja elementit on olemassa ja tunnette sen. Ja sitten te tunnette, miten te olette yhteydessä siihen ympäristöön. Ja tätä mä meinaan, kun te istutte siellä vitu autoissa, niin ettehän te saatana ole yhteydessä siihen teidän ympäristöön. Niin se on ihmekkää, että se vähän unohtuu siinä, että tää mun saatanan pelti rotjake tässä nyt vaan puksuttaa tota rajallista luonnonvaraa tänne ilmastoon, niin polkupyörä on ihan huomattava vitu hyvä polkupyörä. Et siinä ei kannata säästellä, niin sit näette, siis se on niinku ihan vitu upea, että sit siinä vaiheessa, kun on hyvä pyörä ja sit sillä menee. Ja lukkopolkimet siihen ja kaikki vitu kondikseen, niin ei vittu, se on ihan vitu parasta. Ja niin tota, silleen. Niin se on semmonen juttu, minkä mä haluan kans kannustaa, että jos haluatte luonnon eteen tehdä jotain muutoksia teidän elämässä, niin noi on kaksi tärkeintä asiaa, mitkä teidän mun mielestä tulisi ehkä tehdä, niin on ruveta vegaaneiksi. Ja tästä mulla on video, että miksi mä ryhdyin vegaaniksi tai miten minusta tuli vegaani. Mä teen luultavasti veganismista lisääkin videoita jossain vaiheessa. Tää on ihan ultimate way, jos sä osaat niinku valita oikeat vegaanisafkat, niin susta tulee ihan vitun menestynyt. Ei susta lihaa syömällä tuu menestynyttä. Niin sit niinku teistä tulee vitun menestyneet, kun te sitten rupeatte vegaaneiksi, tää sit säästää ikäs luontoa ainakin jossain määrin. Mä en ole ihan varma, että mitä toi kaiken safkan kuskaaminen niin kuluttaa luonnonvaroja. Et mä kun oon vegaani, niin mä syön ihan vitussa paljon enemmän sit vihanneksi ja sit kans tietysti noit hedelmiä kans ihan vitussa paljon enemmän. Et en tiedä, mut kuitenkin lihateollisuus kuitenkin kuluttaa luonnonvaroa aika vitusti, että kannattaa oikeesti miettiä tätä vaihtoehtoa ja silleen. Tää tekee teistä vitun menestyneet, mä oikeesti lupaan, että teistä tulee vitun menestyneet. Jos te rupeatte vegaaniksi, teette sen vittu kunnolla. Ettekä perseille ja syö jotain valmis paskatuotteita. Niin sit se säästää luontoa, mut sit toinen mikä säästää luontoa, niin on sit toi polkupyörä. Et hommatkaa kunnollinen polkupyörä ihan oikeesti. Et sellainen, mikä kannustaa teitä lähteä sinne ulos, että sillä on niin vitu kiva ajaa, että se kannustaa teitä lähteä ulos vaikka missä säässä. Se on niinku silleen, että vittu, että tää on niin vitu hyvä, niin ei semmonen vitu paska yksivaihtainen joku jopo, niin se vaan vituttaa sitten. Ei sellaista pyörää, jolla niinku tekee mieli vaan ajaa, vaan silloin kun on pakko, vaan sellainen kunnollinen, että en mä tiedä, mutta mä niinku itellä mulla on sellainen hybridityylinen fillari sit tota, mä dikkaan sit sen takia, koska niinku koska siinä on ne välitykset silleen niinku tarpeeksi, siinä on tarpeeksi sitä varaa, tai siis mä miten sit sanoisin, että sillä pystyy ajaa missä vaan. No en ihan missä vaan, mutta kuitenkin aika laajasti pystyy ajamaan silleen, ei välitä, ei, se pyörä ei silleen välitä, jos on hiekkatietä, eikä se, ja sitten se rullaa hyvin asfaltille, kaikki toimii vitus hyvin. Hommatkaa vitu hyvä pyörä. Et joku hybridi, joku cyclocrossi, tai sitten jos tykkäätte maastopyöräilystä, niin sit joku maastopyörä, nekin on ihan ok, et silleen, mut niillä on vaan vittumaista sitten, kun siinä on se eturatas, kun siinä on tarpeeksi iso eturatas, niin se on sitten vittumainen juttu. Että kannattaa miettiä sitä, sen takia meikä itse asti semmosen hybridityylisen, koska siinä on niinku näitä eturattaat on 3, ja se on vitu hyvä juttu. Mut kuitenkin. Ne on kaksi aika isoa tekijää. Mut sit jos miettii, niin internethän kuluttaa varmaan ihan vitusti resursseja tällä hetkellä maapallolla. Niinku sähköä ja muut. Et jos mä nyt uppaan videoit YouTubeen, niin kyllähän nää vie jonkun verran tilaa, mutta mä oon nyt huomannut, ja sit sitä niinku serveri
kapasiteettiin ja muut ja ylipäätänsä netin käyttäminen, niin kyllähän se varmaan vie resursseja tässä maailmassa. Mutta mä oon huomannut tuossa menee vähän off topiciksi, mutta kuitenkin, niin huomasin, kun mä kuppasin videoita niin YouTubesta, kun mä tein sen silleen, että mä kuppasin ne eka sinne ja sitten mä latasin ne sieltä, koska mä sitten se nimesi ne siinä samalla ja se oli helpompaa sitten mulle sitten. Ja sitten mä sain sen pakatun tiedoston. Ja nehän on paljon pienempi sitten YouTubessa, että katsoin ne, kun kamera teki 2 gigan fileä, se toi vanha Sony, niin teki 2 gigan fileä puolessa tunnissa, niin sehän pakkas ne sitten sille YouTube sitten pakkas ne semmoiseksi, että ne videot vie avaut sitten joku, olisiko, no sanotaan, että 200-300 megaa, jotain sellaista, ehkä, about. Että niin kuin hyvä silleen, että sit saa tota, ei mene kiintoileva tilanne vitusti tähän hommaan. Mut noin sellaisia juttuja, mitä voi nyt heittää vinkkiin. Niin kuin, no vaatteessa nyt pitää sanoa se, että jos nyt on oikeasti rahaa, niin ostakaa jotain hyviä brändejä. Ei siis hyviä brändejä, vaan siis ostakaa jotain, jotka on tehty paremmissa maissa. Et mä en tiedä, että voiko niissä resursseissa, mitä niihin vaatteisiin menee, että voiko niistä hirveästi skimppailla silleen niin kuin niistä, että pitää paljon tekeäkin kankaa ja puuvilla ja kaiken muun viljelemiseen menee, niin eihän niistä voi varmaan hirveästi niin kuin. Mutta jos te olette parempi laatusta, niin sitten ei tarvitse ostaa harvemmin sitä. Mutta niin kuin mä sanoin, en mä itsekään tee näin, koska ei mulla ole varaa sellaiseen. Niin kuin, et, ja silleen, ja sitten kyllähän näitä on näitä parempia vaatevalmistajia olemassa. Että tutustukaa, jos oikeasti on niin kuin munaa siihen, mutta jos ei ole, niin sitten se vaihtoehto on se, että kuluttakaa mahdollisimman vähän. No yksi juttu, minkä kannattaa tehdä, jos haluatte välittää luonnosta enemmän, niin ruvetkaa minimalisteiksi. Niin kuin siis silleen, että tutkikaa minimalismin ideologiaa. Tutkikaa niitä kahta jävää siitä, mikä se on se. No mut kuitenkin, heittäkää YouTubeen hakusanaksi joku minimalist podcast tai joku semmonen, niin sieltä löytyy nämä minimalistit. Niillä on se Netflix-dokkari ja se Netflix-dokkari on kyllä hyvä kans. Et niinku tutkikaa minimalismia ja sitä ideologiaa siinä takan, niin se on semmonen juttu, mikä varmasti kans auttaa luontoa sit tulevaisuudessa. Ja jotkut asiat kannattaa ostaa käytetty, mutta tää on just semmonen asia, missä mä ite just teen asiat taikpäin vittua tai en tiedä silleen, mutta mä hirveän harvoin ostan käytettyyn yhtään mitään. Mä ylipäätänsä nykyään hirveän harvoin ostan mitään, mutta en mä niinku jotain käytettyä tuotteet, no niinku, en mä just vaatteet halua käytettyä, niinku yleensä ostaa käytettyyn. Mä oon vähän semmonen OCD, että mä en oikein tykkää siitä ideasta ja on paljon asioita, joita mä en käytetty, haluaisi ottaa esimerkiksi jotkut astiat, niin just silleen, no ei kiitos ja ei kiitos ja silleen, että just tommoset asiat, niin noit mä en niinku ite käytettyyn kyllä niinku sulata, mut jotkut saattaa sulattaa, mut mä en henkilökohtaisesti sellaisia sulata käytettynä, niin silleen, ja niin. No ThinkPadit ostan aina sitten, jos sellaisen tarviin, niin sitten käytettynä. Mulla on nyt ollut jo monta vuotta toi X230T. Se on tässä YouTube-prokiksessakin ollut ihan ok, kun siinä on i7 ja muuta, niin silleen. Onkohan mulla muut sanottavaa? Et kyllä se keskitytään siihen, että onko sulla vittu kannatko sä ne safkat nyt muovikassissa vai ei. Niin tää on yksi semmonen juttu, minkä mä kans tein jossain vaiheessa. Mä tilasin, tää oli sit taas semmonen huono juttu luonnon kannalta. Mä tilasin eBaystä sellaisia kauppakasseja, sellaisia kankaisia. Ne sit tuli jostain Kiinasta. Mut sit jos mä mietin sitä, että se tuli kirjees meikälle. Ja sit jos mä mietin, että kuinka monta kertaa mä oon sit säästänyt sen muovikassi, kun mä oon käyttänyt sitä. Se on niinku semmonen muovikassin kokonen niinku semmonen
semmoinen kangaskassi, semmoinen vitusmuutti. Semmoinen vitusmuutti. Niitä löytyy eBaystä, että jos haluatte, niin no niitä nyt saa ihan vittu varmaan kaikkia, mutta se on erityisen smoothi, niin pitäisi varmaan tehdä semmoinen oma brändätty kangaskassi, missä lukisi totuus etsivä. Ja sitten hashtag vegan, niin se olisi hyvä. Joo, toi olisi vitu hyvä. Niin sellainen kangaskassi kannattaa olla sen takia, koska ensinnäkin se säästää ihan vitusti niinku rahaa. Ja sitten toinen juttu on se, että sit se vähän säästää sitä muovia. Ja toinen juttu, mikä teidän kannattaa tehdä, jos te haluatte säästää luontoa, niin lopettakaa kaikkien pullotettujen juomien ostaminen. Että niinku ihan oikeesti, että se on niinku ihan turhaa resursseja. Että vaikka ne kierrätetään ja mitä, niin siihen menee silti resursseja ihan turhaan. Ja niinku, niiden kaikkien kuskaaminen niissä rekoissa ja muissa, niin ei sellaista kannata tukea. Että lopettakaa sellainen, niin sillä te tuette ainakin luontoa sitten, että noin on ne jutut, mitä kannattaa miettiä, ne just, että missä tää on valmistettu ja sitten, että mitä matskuja tähän on ehkä mennyt ja sitten se, että sit on otettava se vastuu siitä, että niin mä ainakin itse ajattelen, että kun mä syön noita kaikkia eksoottisia hetelmiä ja muita, mä tykkään kaikista muistakin eksoottisesta niin sit niinku mä oon ainakin itse ajatellut silleen, että no tää on semmonen juttu, mistä mä nyt en oo luopumassa tällä hetkellä, kun tähän on mahdollisuus. Tähän on silleen mahis, mut muuten niin... Että... Et sellaisia keloja mulla tuli, että tutustukaa siihen ruokaan, mitä se oikeasti vie niitä resursseja. Ruvetkaa vegaaniksi, hommatkaa kunnollinen polkupyörä ja sitten tutustukaa minimalismi-ideologiaan ja tälleen. Niin meistä tulee, no näissä on just kaikissa se, että jos te teette noin kolme asiaa pelkästään, tutustutte minimalismiin, rupeatte implementoimaan minimalismiin, rupeatte vegaaniksi, tutustutte veganismiin kunnolla, teette sen kunnolla, älkää perseily sitä juttua. Ja sitten se, että hommaatte kunnollisen polkupyörän. Niin noin kolme asiaa, kun te teette, niin noi niinku rakentaa teille jo semmoisen vitun hyvän perustan siihen, että pystytte ruveta tavoittelemaan menestystä. Ja teistä tulee vitusti paljon menestyneempiä noille eväillä, kun sit jos te vedätte jotain paskaa, ajatte autoa ja sitten teillä on vitusti tavaraa teidän talossa. Niin luuletteko te saatana, että niillä eväillä teistä tulee vitu menestyneitä ja vitu keskittyneitä ja vitu kovin suorittaa? Ei vitustuu. Niin sellaisia vinkkejä multa se on, mut niinku... Tää lähtee pienistä asioista tulee suuri kokonaisuus ja lähdette muuttaa pikkuhiljaa sieltä elämästä niitä asioita, niin sitten loppujen lopuksi niistä tulee suuri muutos sitten. Ja sitten kaikilla ihmisillä on varmaan jotain asioita, mistä ne ei ole valmiit silleen luopumaan, niin sit on vaan hyväksyttävä se, että se siinä omassa elämässä, että sä sitten kannat siellä sitten, kun sä kuolet ja sitten Jumala arvostelee sitten sun elämässä, niin sä sitten kannat sen vastuun siitä, mitä sä teit, että voi joutua sitten helvettiin, kun tekee väärin, mutta otat sen riskin tai sitten lopetat sen, mitä teet, niin silleen. Mutta okei, kiitos, että katsoitte ja silleen, kiitos.